Niin, pieni tilannepäivitys. Mä oon just mun iskän kanssa täällä tekemässä näitä muutoksia täällä. Mä en kerronut, mutta siis nää oli yhdessä silleen, että ne oli niinku silleen, no yhdessä oli. Ja mä halusin ne erillään. Tähän tulee sitten vielä aika tarkka huolella. Että niinku, niin, ne oli yhdessä. Mä en jaksanut sitä, koska se oli todella hankalaa. Niin kuin saada sille sopivaa paikkaa. Joten nyt me irrotettiin. Ja nyt meidän pitää laittaa tähän tää aita. Ja tästä tulee täydellinen. Siis täydellinen. Ja tästä tulee taas mun niinku täydennyslistalle mulle. Ja nyt tästä tulee vähän pienempikin. Niin saan enemmän tilaa sitten kaikille muulle. Mut joo, mä päivittän sitä taas kun etenee